oikein hyvää iltapäivää. Olen Mattilan Hanna-Leena, kansanedustaja Raahesta. Ja ennen kuin toimin kansanedustajana, olin myös yläkoulu- ja lukio-opettajana. Tiedän siis jotain myös koulumaailmasta. Tämän hallituskauden aikana olen työskennellyt sosiaali- ja terveysvaliokunnassa. Siellä on keskustalaisen puheenjohtajan johdolla saatu sote-uudistus valmiiksi. Olemme tehneet hyvää lainsäädäntöä ennen kaikkea ikäihmisten, mutta myös perheiden parhaaksi. Tätä työtä olen valmis jatkamaan. Ikääntyvät ihmiset erityisesti on lähellä sydäntäni ja arvelen, että se johtuu siitä, että kun omat vanhempani ovat jo edesmenneitä, niin sen kaiken välittämisen haluan osoittaa kaikille Suomen ikääntyville, jotka ovat olleet rakentamassa tätä meidän hyvinvointia. Eteenpäin, Suomi tarvitsee keskustaa.